Toto 65 pelin kolmas kohde, Toto nelosen avaus. Ryhmä lämmiverisille 3120 metriä, enintään 20 000 euroa tienanneille, poissa 3 Athletic Style. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään ennen lähtölinjaa. Jää paljon muista. 11 John Boy Boof laukkaa kiihdytykseen. 2 Treasure of Pirate. 4 Feeling Classy keulaan, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. 1 Gold Arrow Web sen tuntumaan. 3 sisällä 6 Ruthless Chick. 4 sisällä 5 Arctic Chime. Toista rataa vetää ensimmäisenä. 8 Mr. Big Money. Hylätään 2 Treasure of Pirate. Antti Teivainen syynä pitkä laukka. 9 Unique Creation tulee toista rataa toisena ja 10 He's a Keeper tulee kolmantena. Avauspuolikas 13.7. 2,5 kierrostaan matkaa maaliin Toto nelosen avauskohteessa, jota johtaa kohteen kolmos suosikki 4 Feeling Classy Ari Moilanen. 1 Cold Arrow Web seuraa johtavaa ja 8 Mr. Big Money hivuttautuu pikkuhiljaa lähemmäksi johtavaa. Sitten toisessa ulkona 9 Unique Creation, kolmas ulkona 10 He's a Keeper ja neljänteen ulos vaihtaa 7 Rarity Red palaa kuitenkin sisäradalle. Johtaman takana 1 Gold Arrow Web ja 3 sisällä on 6 Ruthless Chick, 4 sisällä 5 Arctic Chime ja sitten sisärataa pitkin 12 Side Splitting, kun avaustonni tulee täyteen 17.1 on väliaika, välipuolikas mentiin päälle 20. 2 kierrosta matkaa maaliin, kärkiparina 4 Feeling Classy ja 8 Mr. Big Money, toisessa parissa 1 Gold Arrow Web ja 9 Unique Creation, kolmas pari 6 Ruthless Chick, 10 He's a Keeper ja neljäs pari on 5 Arctic Chime, 7 Rarity Red, porukan päättää 12 Side Splitting. Kaarrutaan takasuoralle. Sinne kaadutaan numero 4 Feeling Classy komennossa, 8 Mr. Big Money nyt aivan ulkopuolella. Johtavan takana jatkaa 1 Gold Arrow Web ja toisessa ulkona 9 Unique Creation. Kolmas pari on 6 Ruthless Chick, 10 He's a Keeper ja neljäs pari 5 Arctic Chime, 7 Rarity Red, 12 Side Splitting päättää porukan. Takakaarteesta on 1300 metriä matkaa maaliin ja 4 Feeling Classy, 8 Mr. Big Money jatkaa edelleen kärkiparina. 1 Gold Arrow Web ja 9 Unique Creation on toinen pari, ei muutoksia. Parijonossa kun kaadutaan etusuoralle 6 Ruthless Chick, 10 He's a Keeper taivaltavat kolmannessa parissa, toinen tonni 15, 6. Tempo on tullut juoksuun lisää toisella lenkillä. Ja viimeinen kierros on valmiina käynnistymään. 4 Feeling Classy, 8 Mr. Big Money rinnakkain, 9 Unique Creation on toisessa ulkona. Suosikit ovat miehittäneet kärkipään asemat. Unique Creation kääntää johtavan kantaan, kun 1 Gold Arrow Web ei pidä selkää siellä. 10 He's a Keeper etenee toista rataa seuraavana. Sitten 7 Rarity Red, sisällä 6 Ruthless Chick, 5 Arctic Chime toiselle vaihtanut 12 Side Splitting. Takasuora viimeistä kertaa ja nyt 8 Mr. Big Money vaatii jälleen lisää vauhtia. Numero 4 Feeling Classy, 9 Unique Creation kääntää toiseen ulos, kolmas puolikas 15.2. Kolmannelle on hyökännyt 7 Rarity Red etenee hyvin ja näin toisesta ulkoa havittelee myös kiriin 9 Unique Creation. 10 He's a Keeper mukana tässä kärkiviisikossa, joka on erottautunut muista, kun mennään loppukaarteeseen. 4 Feeling Classy, rinnallaan 8 Mr. Big Money, kolmatta kirii hyvin 9 Unique Creation, perässään 7 Rarity Red, 50 He's a Keeper, loppusuoralle kaarrutaan Feeling Classy, puolustaa sisällä johtopaikkaa 8 Mr. Big Money, saa sitä kuitenkin otteen ja hyvin kirii 9 Unique Creation. Mr. Big Money tekee sitkää esitystä, mutta 9 Unique Creation kiittää tylysti vetoavusta ja liukuu kärkeen Mr. Big Money toinen kolmannesta tasaista. 9 Unique Creation. Kolmetoista tultiin päätös puolikas. 10 minuuttia lähdön 7 esittely.
Voittajaksi vahvistetaan 9 Unique Creation, Tapio Perttunen 15-5. Onneksi ravilla ja se pikkusen tuossa Laborin alkuvaiheessa, että saattaa laukata, jos vähän liikaa yrittää, mutta tänään oli varmasti ravilla. Siinä oli monta hyvää hevosta kärkikamppailussa, mutta te saatte toisaalta todella hyvän juoksun. Miten paljon se nyt auttoi? No totta kai se auttoi. Siinä oli monta hyvää hevosta todella ja tempokin oli aivan hyvää tempoa tuossa pitkin matkaa. Että tiesinkin, että keula ja johtava rinnalla on tosi hyvät hevoset. Tiesi etukäteenkin, että varmasti auttaa asiaa, kun sain toinen pari ulkona ajaa. Tämä on todella hyvä norjalainen, josta sinulla on ilmeisesti odotuksia jatkoon ihan jonkun verran. No kyllä tästä on paljon odotuksia, että täällä on vielä aika raskas balanssi, kun täällä on vähän etukavejan kanssa ollut pieniä ongelmia ja kun päässään tätä keventämään ja muuta, niin odotan kyllä tästä paljon. Anne ja Karina Metsomistajat ovat todella kovia Islannin hevosihmisiä. Mitenkä he oikein innostuivat ravihevosista? Onneksi he innostuivat, että he osti silloin kunikuusraveissa Lahdessa ostivat ensimmäiseksi Suomen hevosen. Ja sitten onneksi innostuivat vielä tähän, kun tiesi, että he sanoivat, että voisi vielä ostaa jonkun juoksi valmiin tarttari. Ja tämä löydettiin sitten. Ja se oli huutokaupan kalleen, jonka ostivat, eikä tämäkään varmasti ihan halvimmasta päästä, joten satsaavat todella. No he satsaa, ja eikä tämä tosissaan joo, kyllä tämäkin maksoi jonkun verran. Ja onneksi, että toivottavasti tullaan saamaan tästä paljon iloa. Ihan varmasti. Onnea koko porukalle. Kiitos. Esittäytymässä kuudennen lähdön Toto 65 pelin kolmannen kohteen Toto nelosen avauksen voittanut 9 Unique Creation. Style Creation AB on kasvattanut. Kaarina ja Anne Metsä omistavat. Mäntsälästä Tapio Perttunen valmentaa ja ohjasti voiton ajalla 15-5. Onnittelut.